yleiskokous päätti, että karjalaisten kesäjuhlien aikaa voisimme hyvin muistaa Lauris Skyttää ja näin sitten päätimme vuosikokouksessa ja tässä nyt sitten olemme. Mä luen lyhyesti otteen, että minkälainen tämä Mannerheim-ristin ritari Lauris Skyttä on. Eli mistä ansioista hän nyt on saanut tämän ristin. Ylipäällikkö on päivämäärällä 5.7.1942 nimittänyt Vapauden ristin kakkosluokan Mannerheim-ristin ritariksi kersantti Lauris Skytä, joka on toiminut joukkueensa varajohtajana. Joukkue oli saanut tehtäväksi edetä Äsijärven maastosta Äänijärven suuntaan ja ottaa haltuunsa erään metsälinjan risteyksessä olleen vahvasti varustetun vihollisen tukikohdan. Kersantti Skyttä toimi tällöin kärkiosaston johtajana. Tukikohtaan johtajalle polulle oli vahva vihollisosasto asettunut edullisiin asemiin, josta se avasi tulen. Saatuaan yhden ryhmän avuksi kersantti Skyttä rohkealla rintamahyökkäyksellä itse ensimmäisenä syöksyen ja eläkuita huutaen ajoi vihollisen silmittömään pakoon. Seuraavana päivänä oli joukkojen tehtävänä vallata edellisestä paikasta noin 4 kilometriä koilliseen sijaitseva tukikohta, jossa vihollinen oli erittäin vahvoissa asemissa. 2 konekivääriryhmän ja osan joukkueesta sitoessa rintamasuunnassa kersantti Skyttä osalla joukkuetta kiersi oikealta saartaan ja valtasi häikäilemättä ja päättäväisesti toimien tukikohdan. No, tässä on vielä pitkästi muutenkin juttua, että Lauris Skyttä menestyi sodassa varsin hyvin ja sai sitten sen ansiosta sitten tämän Mannerheim-ristin ritarin merkin. Sukuseura Skytät haluaa muistaa tässä yhteydessä kersantti Skyttää, nuorinta Mannerheim-ristin ritari saanutta ritaria, sotilasta. Ja näin karjalaisten kesäjuhlien yhteydessä toivotan kaikille muillekin hyvää kesäpäivää ja hyvää kesää. Kiitos. Tämän jälkeen Lauris Skytän poika Juhani Skyttä kertoo muutamalla sanalla, kuinka tänne nämä laatat on saatu. Kiitoksia. Ja kiitoksia ensinnäkin kaikille ja sukuseuralle tästä huomionosoituksesta. Ihan tälleen next tempore kertoin, mä oon huono vuosiluvussa ollut aina, mutta muistaisin, että se olisi 2008 tai 2009, jompikumpi vuosi olisi kyseessä, kun Hyvinkään veteraanijärjestö tai Hyvinkään sotaveteraanit ja useat maanpuolustusjärjestöt hankkivat näitä laattoja periaatteella, että muissakin kunnissa ja hyvin monessa kunnassa asuneita ritareita on muistettu just jonkunlaisella tämmöisellä merkillä tai laatalla. Ja näihin hommattiin sitten rahoittajia eri puolelta teollisuudesta ja järjestöistä. Ja tämä sitten paljastettiin täällä keväällä silloin, sanoisin, että tästä 2008 vuotta aika hyvänä. Mulla oli kunnia silloin toimia airuena tässä toisena oli tuo Torsten Korkkisen pojanpoika Lauri Korkkinen, kun nämä paljastettiin. Ja kohta sen jälkeen, kun nämä oli paljastettu tässä Hyvinkään kirkossa, niin Kytäjällä, jos on oma alueneuvosto ja oma kirkko, niin siellä haluttiin sitten tämmöiset vastaavanlaiset laatat Kytäjän kirkon seinälle, koska nämä kummatkin ritarit oli kytäjäläisiä tai asuvat Kytäjällä sitten. Että isähän oli totta kai oli sieltä evakkoihmisiä, mutta Torsten Korkkinen oli alkuperäinen hyvinkääläinen ja asui ja viljeli isoa tilaa siellä Kytäjän suunnalla. Ja näistä lähdettiin liikkeelle, mutta tosiaan tämmöisenä lahjoitustyönä tämä laatta on tänne tullut. Ja isähän on haudattu Kytäjän hautuumaalle, että sieltä löytyy hauta muistomerkki. Ja sitten suvusta
hänen sisaruksistaan Kytäjällä on haudattu jo hänen 2 veljään ja sisaria peräti 3. Mutta näin se vaan menee maailma, mutta toivotan kaikille hyvää Karjala-päivää ja päiviä täällä. Huomenna mä oon tuossa pihalla järjestämässä tätä kulkuelta liikkeelle.